otti uuden nyt. Tuossa kato mun bensakin. 1749. 98 bensa. Siitä revi huusia. Sitten pitää Saudi-Arabian YouTubessa pidetään. Paljonko te maksetaan vielä? Tai jonnekin saateri. Dallasin öljykentällä. Niin, siellä maksaa 50 senttiä. Minä tiedän Jenkissä. Eli Suomen rahassa maksaa jonnin 40 senttiä niin bensalitra. Ja ne pitää kovana hintana sitten. 40 senttiä on bensalitra. Niin. Verrataan Jenkkilotilla kai. Tai jollakin ei annetas bensahintaa. Tuu. Nyt päästiin. Ja kerran ajoin tuosta lainattuun. Mä katsoin, että tuota suoraan on valmiita. Joku uusi liikkeelle. Minnekäs nää nyt on? Timo Sarvi. Timompi. Miksi sä piti jotta sieltä ympäri? Eikä se meillä ollut mitään. Jos ei sinne Pekan kavulla. Ai, no onko sen tässä takapihan kautta? No niinhän tuo on. Tässä pitäisi sisään. Nyt me rikotaan sen verran lakia. Lukee vaikka dokumentille. No nyt se on dokumentoitu. Että ei muuta kuin laitan tämän poliitseille, niin se tulee sitten sakkoon jälkikäteen. Tässä se on kumma tämä kurvi. Mikähän tämä tarkoittaa? Se tuo Timo Sarvi. Peltolan tontin takia. En minä oikein tiedä, kun ne on talot rakennettu silleen, että Niin, aivan. tehdään on tehty tommonen. Niin se kiertää tuon tontin rajan. Se on Peltolan vanha tontti. Tuo ohitustie teki Timo Saarukselle melkoisen tiki. Mikä se tämä taas tietää? Eikö tämä joku hoitolaitos? Linnuttaa tullut tuonne. Ja sen Juhusen luomaan. Ei tule ketään, kun tuolta huut helvetistä. Astuttu syömään. Ja laitan nyt näitä sit sinne. Laitat vaan. Sullekin. Kaikkeen sitä. Reino Polokka. Eli Reino Kajautti ratsussa. Kovin näyttää karauttavan. No niin, saavumme kotiin. Nää on joku oven. Yes.